Tällä reissulla etin kadonneita aarteita metästä sekä pellosyöväreistä. Mutta se mielenkiintoisin löytö, se ei löytynyt metästä. Oli jo lähdössä pois täältä, Mutta siitä tuonnempana. Nyt ollaan mettän keskellä, mutta ennen tämä alue oli kans peltoa. Ja kattelin noita vanhoja karttoja, niin se näkyy muutaman ladon paikka. Ja sieltä kattelin sitten koordinaatit. Ja vois käydä kattoo, että löytyykö se vanha ladon paikka ja olisiko sinne jollakin tippunut jotakin. Vai löytyykö pelkkiä rautanauloja. Tuonne päin pitäisi mennä. Lähdetäänpä katselemaan, löytyykö se paikka. Turkanen. Sieltähän se löytyi. Ensimmäinen naula. Eli kyllä tässä paikkeilla on ollut lato tai jotakin. Mä nyt ei kyllä vaikuta mun mielestä niin hirveän vanhalta naulalta. Että pitäisi kyllä löytyä ehkä vähän vanhempia. Mutta jooppa se, keippa se. Jatketaanpa metästystä. Toivottavasti tämä kamera vaikka pysyisi pystyssä. En ottanut sen kummempaa kameratelinettä mukaan. No ei tarvinnut mennä kauaksi tuosta edellisestä kohdasta, niin täällä kans huutelee metallia. Veikkaa, että rautaa. Eikös tämä ole talikosta osa? Löytyy lisää todistusaineistoa, että kyllä täällä on ollut lato näillä main. Ei se Google Mapsi nyt niin harhaan näyttänyt. Ei näyttänyt mapsi harhaa, ei. Ja pian todistusaineistoa löytyi lisää. Sieltähän löytyy vähän pitempi metallipanta. Olisikohan tuo ollut jonkun tynnyri ympärillä? Viereinen pelto veti kuitenkin sen verran puoleensa, että pääti siirtyä sinne tutkimaan, mitä sieltä löytyisi. Siirrytäänpä vähän tuonne lähemmäksi katselemaan, olisiko tuolla mielenkiintoinen arvo. Pysyy aika lailla 80 tuo arvo. Mikäs eriskumma se tämä on? Siis tää on selvästi ollut jossakin painettuna kiinni, kun tuossa on tommoset nastat. Tässä on jotkut kasvot. Mikä ihme tämä on? Ja mistä tämä on? Onko tää voinut olla merikapteenin arkun koriste? Vai kenties huonekalulipaston kruunun jalokivi? Vai onko tää sittenkin ollut hevosvaljaiden koriste? Tältä vuosituhannelta tää ei ainakaan oo. Mun villiveikkaus on, että tää koriste on ollut kiinni hevosen valjaissa joskus 1700-1800-luvun paikkeilla. Mitäs sä veikkaat?
Ois kyllä mielenkiintoista tietää tämän koristeen alkuperä.